Hyvää iltapäivää taas teille kaikille katsojille ruudun takana. Se on Roni täällä taas täällä ja nyt mä oon tätä tässä Mirtsun kanssa. Tänään tullaan vähän pelaa Sling Kongin. Sano hei sä Mirtsu, moi. Moi. Joo, Mirtsu ja minä molemmat tullaan pelaa täällä puhelimella vähän Sling Kongin, että ei vaan, mennä vaan suoraan peliin, että joo, mä eikä nyt pelaa. Joo, pelaa vaan. Pari kertaa. Toi on kyllä asku toi ääni, eiks niin? Erikoinen. Joo. Vähän niin kuin joku possu. Noin. Moni. Tau! Vuorotelle vedetään, kun molemmat vedetään kolme kertaa. Itse asiassa on noin sydämet. IHS. Niin mä kuolin. Se on kuule sun vuoro. Sä varmaan olet lattialla. Juu, kyllä mä ihan. Joo, joku tyhmä mainos. Joo, game of war. Oikaan tätä. Sun vuoro. Sieltä lähtee Miro. Sit käyttää yhden sydämen muuten. Ok. Kiva. Joo, hienoa. Joo, sä saat käyttää sydämme. Ota. Pitäis saada toi hattu, niin sä saat tuota hattua. Ja sä kuolit. Vitsi. Nyt on mun vuoro. Joo. Mutta nyt kuka tässä yritetään. Nice, you have great money. Joo, mä kuolin. Sitten on Mirtsu. Sä teet toisen kerran. Okei. Okay. Aloittaanpas. Yksi sydän käytössä. Oush. Sä saat itse asiassa käyttää yhden sydämen. Aika. No niin. Hyvin. Nyt katsotaan mitä. Good save the queen, voisi sanoa näin. God save the queen. Joo, se on englannin se motto. Vaikka maailma on joku motto, niin se on englannin. Nyt se ei. Voi! Vaikeista tilanne, nyt on mun tehdä itse myöhemmin. Joo, nyt on mun kolmas kerta. Tää on tää semmosta. Meikä poika kuoli. Sitten on vielä Miro, sä saat vielä yrittää kerran. Okei. Okay. Aika hauska. Erikoinen. Oish! Eli tässä oli tämän päivän video. Muistakaa tykätä tiltaa, mitä mä nyt oon aina sanoa. Sano säkin, joo, että moikka. Että hei, niin sitten muistakaa tiltaa Mirtsun kanssa. Nimi on Miro Liusvaara. Ja menkää Insta, jos on. Ja seuratkaa Makaron IG ja Mirtsukai Instassa. Mä näen seuraavassa videossa. Moro! Moro!